Morjesta! Tässä videossa mä näytän, miten TP-palvelu toimii urakoitsijan näkökulmasta vaihe vaiheelta. Palveluhan on tehty just teitä varten, jotta tarjoaminen olisi mahdollisimman helppoa ja selkeää. Eli kaikki tarjouspyynnöt, liitteet ja viestit löytyy yhdestä paikasta ja enää niitä ei tarvitse etsiä sähköpostista. Urakan tarjoaminenhan on kuitenkin yksi koko urakoinnin tärkeimmistä vaiheista, ja juuri siksi me ollaan haluttu tehdä siitä mahdollisimman selkeää ja sujuvaa. Eli silloin kun tilaaja lähettää teille tarjouspyynnön, niin te saatte tämän näköisen kutsun tarjouspyyntöön. Teidän ei tarvitse olla rekisteröityneitä tässä vaiheessa, vaan te pääsette suoraan nyt painaa tosta, että katso tarjouspyyntö. Tähän laitatte oma sähköpostin, mihin tarjouspyyntö on tullut, ja kirjaudutte sisään. Nyt te saatte sähköpostiin linkin, mistä te pääsette kirjautumaan sisään ja näkemään tarjouspyynnön. Linkin saapumisessa menee yleensä muutama sekunti tai enimmillään muutama minuutti, joten kannattaa hetki odottaa, jos linkkiä ei heti tule sähköpostiin. Palveluun ei tarvitse kirjautua kuin kerran, ja sitten seuraavan kerran, kun teille tulee uusia tarjouspyyntöjä, niin te pääsette suoraan ilman kirjautumista portaaliin. Ja jos te kirjaudutte sieltä ulos, niin silloin tietysti tarvitsee kirjautua sisään uudelleen, mutta jos te ette poista selaimen välimuisteja tai mitään, niin palvelussa pysyy kirjautuneena, jolloin sen käyttö on todella helppoa. Nyt kun sähköpostiin on tullut kirjautumislinkki, niin avataan se. Painetaan kirjoitus sisään ja nähdään avoinna olevat tarjouspyynnöt. Ja tässä on nyt tästä tarjouspyynnöstä tullut kutsu, niin mennään sisälle. Ja tässä näkyy sitten tarjouksen perustiedot kootusti. Ja ihan sama sitten keltä tilaajalta tuutte saamaan sitten tulevaisuudessa tarjouspyyntöjä, niin näkymä on täysin sama, joten tähän on tuotu kaikki olennainen tarjouspyynnöstä ja virallisen tarjouspyynnön sitten pääsee sitten täältä katsomaan liitteistä. Välillä suunnitelmat on linkkinä, välillä ne on suoraan koneelle ladattavissa, se vaihtelee sitten tilaajan mukaan. Täältä pääsee myös katsoa sitten suoraan tuosta kun klikkaa, niin että missä sitten sijaitsee työmaa ja tarkemman osoitteen suoraan tuosta. Ja tässä on ehkä kaikista tärkein, että milloin tarjous pitää sitten jättää. Ja täältä sitten pääsee jättämään tarjouksen urakkaan. Sitten pystytte sitten ilmoittaa, että oletteko kiinnostuneita tarjoamaan urakkaa. Ja tämä toimii myös teillä itsellä sitten hallintamielessä niin hyvänä työkaluna, että pystytte sitten ilmoittaa tästä, mikä näistä on teille sopivin vaihtoehto, ja sitten kun selaatte vaikka uudestaan tarjouspyyntöjä, niin näette sitten, että okei, tämä on päätetty vaikka jättää tarjoamatta tai päätetty tarjota, tai sitten ei ole vielä varmoja, niin voisitte painaa tuosta ehkä. Ja sitä voisitte myöhemmin muuttaa sitten siihen, mikä on sitten se sen hetkinen tila. Ja tosiaan täällä pääsee sitten kysymään kysymyksiä tähän tarjouspyyntöön liittyen. Esimerkiksi hyvin yleinen kysymys olisi, jos on vaikka kiire laskennassa, niin että toi 19 päivää ei riittäisi vaikka laskentaa, että tietää, että on paljon laskettavaa tällä hetkellä, niin voisitte kysyä, että voiko tarjouspyynnön jättöaikaa pidentää viikolla. Tämän jälkeen tilaaja saa siitä tiedon tähän tarjouspyyntöön liittyen ja vastaa sitten teille mahdollisimman nopeasti. Tuosta sitten lähetetään kysymys ja tähän tulee sitten vastaus, kun saatte sen vastauksen. Ja voitte kysyä muutakin sitten täältä, mitä ikinä tuleekaan sitten mieleen. Tähän myös tulee sitten julkisia kysymyksiä, mitkä tilaaja on päättänyt näyttää sitten julkisesti. Jos kysytään esimerkiksi urakkaan liittyen jotain yleistä sitten, mitä monta kertaa kysytään, niin he voi yhteen kysymykseen sitten vastata ja näette sitten tässä julkisen vastauksen, jolloin teidän ei tarvitse tuplana sitten kysyä sitä kysymystä tilaajalta. Eli tosiaan, jos olette sitten päättänyt tarjota urakkaa, niin voitte ihan tuttuun tapaan laskea sen itse ja sitten jättää täällä sitten tarjouksen
urakasta tilaajalle. Tai sitten jos teillä on vaikka kiire tai olette miettinyt vaikka laskennan ulkoistamista, niin me jeesataan myös laskennassa mielellään. Ja meillä sitten laskentainsinöörit laskee urakoita päivittäin, niin saatte sitten ammattitasoista laskentaa sitten meiltä, jos sellainen kiinnostaa, ja hyvin kilpailukykyisellä hinnalla. Mä voin tästä näyttää vähän, että minkä tyyppisiä laskelmia sitten tehdään. Eli tässä on tämmöinen noin 700 tonnin urakka, halliurakka kyseessä, missä on vähän perustusta ja sitten ulkoseinää, vesikattoa ja kaiken näköistä. Yhteensä tässä on se reilu 700 riviä. Ja sitten tässä on tämmöinen pienempi urakka, sitten 20 tonnia, missä on semmoinen toimistotilan saneeraus kyseessä. Niin oikeastaan kaikkia tämän 20 ja 700 tonnin väliltä lasketaan ja on paljon tarjottu ja tosi hyvää historiatietoa sitten urakoista. Niin jos kiinnostaa ulkoistaa laskentaa sitten tiettyjen urakoiden osalta, niin laittakaa sähköpostia ruudulla näkyvään osoitteeseen, niin palataan sitten aiheen tiimoilta mahdollisimman nopeasti teille asiaan. Tosiaan tässä pääsee sitten jättää tarjouksen ja lisää sen kokonaishinnan, mikä teillä sitten siinä tarjouksessa on. Jos on kyseessä vaikka yksikköhintainen urakka, niin arvioitu kokonaishinta riittää tohon. Ja tähän sitten erityiset huomiot lisätä. Eli jos tarjous poikkeaa tarjouspyynnöstä jollakin tavalla, niin tähän lisätään ne huomiot. Silloin tilaaja tietää heti, että tarjous ei ole täysin tarjouspyynnön mukainen, jolloin sen tarkasteluun sitten kiinnitetään oikeanlaista huomioon. Totta kai kilpailun voittamisen eduksi on se, että tarjoaa niin kuin tarjouspyynnössä on pyydetty, mutta kyllähän se vaihtelee välillä sekin. Tosiaan tästä sitten tarjous sisältää materiaalit, kohdasta voi painaa, jos sisältää materiaalit, ja jos ei, niin jättää tyhjäksi. Tähän sitten voi laittaa linkin johonkin tiedostoihin sitten, tai referensseihin, tai mihin sitten haluaakaan laittaa, tai jättää täysin tyhjäksi. Tähän pääsee sitten lataamaan tarjouksen, joka sitten näkyy tilaajalla suoraan, ja pääsette tuosta lähettää sen tarjouksen. Eli tässä voidaan laittaa tuohon hinta, jättää tämä tyhjäksi, jättää nämä kaikki muut tyhjäksi ja lähettää tarjous. Sitten te näette täällä, että tarjous on lähetetty ja pääsette myös sitten muokkaa tarjousta tarvittaessa ja lähettää sitten tarjouksen uudella liitteellä tai sitten uudella hinnalla. Että jos tilaaja on vaikka pyytänyt päivittää tarjousta niin kuin hintaa alaspäin, niin tiputatte tuosta tonnin pois ja lähetätte tarjouksen uudestaan. Sitten se näkyy täällä ja näkyy teillä sitten se vanha tarjouksen hinta tuossa. Ja tosiaan sitten jos saatte uusia tarjouspyyntöjä samalta tilaajalta tai toiselta tilaajilta, niin ne ilmestyy kaikki tähän samaan näkymään. Ja tässä sitten aina näkyy tilaajan nimi ja muutenkin olennaisia tietoja. Ja sitten jos haluatte päästä meidän julkisiin tarjouspyyntöihin käsiksi, niin olkaa yhteydessä ruudun näkyvään sähköpostiin, niin lisäillään teille sitten pääsyoikeuksia sinne, jos kiinnostaa suurempi tarjouspyyntömäärä ja keskustellaan aiheen tiimoilta sitten lisää. Ja tosiaan sen verran vielä tästä tarjouspyynnöstä ja tarjouspyynnöistä yleisesti, eli aina kun tähän tarjouspyyntöön tulee muutoksia, joko jättöpäivä muuttuu tai tulee uusia suunnitelmia tai mitä tahansa muutoksia, niin te saatte siitä sähköpostiin ilmoituksen, eli ei tarvitse täällä käydä katselemassa, että onko jotain muuttunut ja näin. Ja jos teille vastataan viestiin, niin siitä tulee sähköposti-ilmoitus ja näin, niin se on aika helppoa sitten. Sitten kun olette tarjouksen lähettänyt, odotellut hetken aikaa ja jos ei tilaajan puolelta ole kuulunut mitään niin voitte täällä sitten halutessanne kysyä, että milloin olette tekemässä päätöksiä neuvotteluista.
neuvotteluun kutsuttavista urakoitsijoilta. Ja sitten voitte lähettää viestin, jolloin tilaaja saa sitten ystävällisen muistutuksen, että tarjoajien olisi sitten mukava tietää sitten seuraavista vaiheista. Niin tämä sitten vähän vauhdittaa sitten sitä infoa. Mutta tosiaan sitten jos tilaa pyytää teidät neuvotteluun, niin prosessihan etenee tuttuun tapaan sitten siitä sitten, että he on yhteydessä teihin ja näin edelleen, niin siinä ei sinänsä mitään uutta ja ihmeellistä sitten ole. Mutta tässä niin kuin lyhykäisyydessään, miten portaali toimii, ja sitten jos tulee jotain kysyttävää tai haluaa antaa palautetta tai mitä tahansa, niin meillä on sitten chatti verkkosivuilla, mistä saa ehkä helpoiten sitä palautetta annettua ja kysyttyä sitten kysymyksiä ja saa niihin nopeiten vastausta. Tai sitten voi olla tuossa yhteydessä ruudun näkyvään sähköpostiosoitteeseen ihan suoraan. Niin ratkaistaan sitten mahdollisia probleemia tai palautteiden perusteella tulevia kehitysehdotuksia sitten. Niin tässä kaikki tärkeimmät vaiheet tästä prosessista tällä erää ja ei muuta kuin mukavia hetkiä TP-palvelun parissa. Se on moro!